Talouden myrsky uhkaa. Kohta saatte kaikkia tuntea sen nahoissanne. Suomen talous on täysin kuralla. Kukaan ei näytä ottavan kantaa siihen. Nyt on presidentti Niinistö sanonut, että Suomen talous ei ole kunnossa. Nyt olisi aika ihmisten herätä. Mä kertaan tätä nyt kerta toisensa jälkeen, että ihmiset ymmärtäis. Polttoaineen hinta on nyt 2,7. Syksyllä se tulee olemaan yli 3 €. Mä takaan sen teille näin. Ruoan hinta tulee nousee 10–20%. Palkat nousee 2%. Inflaatio on 7% tällä hetkellä. Siihen lisäksi valtion lainojen korot on noussut 2%. Tänä vuonna otetaan 30 miljardia lainaa, eli se tietää 600 miljoonaa lisäkulua, jota ei ole budjetoitu mihkään. Palkankorotukset tulee, kuntatalous on saanut palkankorotuksia, sairaanhoitajat tulee saamaan palkankorotukset, jotka sinänsä on ihan oikea, mutta mistä ne rahat otetaan? Ei voi muuta tehdä kuin ottaa lainaa. Ja lainaa ottamalla me ei selvitä tästä. Yksikään puolue ei uskalla sanoa, että jostain meidän on pakko karsia. Meidän pitää karsia, muuten tämä yhteiskunta ei tule pärjäämään. Meidän pitää, jos maksetaan koko ajan lisää ja otetaan lisää lainaa ja korot nousee, niin tämä päättyy katastrofiin. Sitä ei voi tehdä. Meidän pitää karsia jostain, jos me meinataan maksaa jonnekin. Sen mä oon oppinut taloudesta. Se lisälainalla tämä ei onnistu. Tänä vuonna otetaan 10 miljardia lisälainaa. Tämä velkaralli on ihan kauheeta. Valtion kuluja pitää karsia, se on ihan selvä. Meidän pitää valita jotkut kulut. Asumistuki on noussut 800 miljoonasta 2,5 miljardiin. Se valuu vuokranantajien taskuun. Sitä pitää karsia, siihen pitää tehdä regulaatio. Sitten pitää muuttaa monta muutakin asiaa. Pitää ammattiyhdistysliikkeet, verovapaus pitää poistaa. Siellä on paljon semmoisia asioita, mistä saadaan rahaa lisää valtiolle. Pitää systemaattisesti käydä kaikki. Kuluja on pakko karsia, pitää leikata. Ei ole mitään mahdollista. Mikään puolue ei uskalla sanoa, mutta on pakko leikata. Ja sit pitää joustavammat työmarkkinat olla, että me saadaan ihmisiä enemmän töihin. Sosiaaliturva pitää saada semmoiselle tasolle, että ihmisten kannattaa mennä töihin, ettei kannata jäädä kotiin. Tähän pitää saada joku päätös, tähän pitää saada järkevää talouspolitiikkaa, pitää säästää rahaa, pitää katsoa mihin se laitetaan, pitää karsia valtion kustannuksista. Tässä on paljon asioita, mitä pystytään tekemään. Tarvitaan uusi talousohjelma ja tarvitaan uudet kujet, että saadaan tämä homma kuntoon. Nyt pitää alkaa töihin.